Pedyn. Noin. Kysyttävä. Se on harppisen teknologian nimi. Eli suomeksi kohdistettu radioaalto. Koska me aletaan lähestyä teidänkin teknologian puolelle sitä warp-barrieria. Sitä vaan ei koskaan kannata, niin kuin näette, niin planeetan pinnalla lähestyä. Mut you know, me ollaan samaa mieltä, niin annetaan mennä vaan. No kun meidän näkemyksen mukaan me ollaan joku 400 vuotta teitä edellä tässä teknologiassa, kun täällä on vain yksi ihminen tällä hetkellä nauhoittamassa ja tekemässä tämän koko touhun, niin tiiäks? Mä ajattelin, että antaa mennä vaan. Teinä mä julkistasin kaiken ei-salaisen sotilasteknologian, joka liittyy lääketieteeseen, joka on ei-vaarallista sillä lailla muuten kuin ihan absoluuttisessa täydellisessä väärinkäytössäni heti. Kaikki heroiinista lähtien, kaikki mahdolliset kemikaaliketjut, kaikki mahdolliset, joita ei niin kuin sillä lailla just sen hetkisen lääketieteellisen tutkimuksen takia tarvitse patentoida. Kaikki mahdolliset tämmöset. Onko siinä taas chemtrail-lentokone? Oh! Siinä on se teidän Air Force One. Titty, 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 piip, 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 piip. No en mä viitti. Siinä on se teidän valvonta-avakki, Air Force One. Salmonella! Joo, teinä vapauttaisin kaikkina mahdollista, koska se vaiva, mitä mulla nyt tapahtuisi yksityiselämällä, jos mä alkaisin häiritsemään tuota millään lailla, niin on niin suuri, että ei sitten tiedäks, you know. Niin kuin en mä pystyisi muuten alkaa häiritsemään sitä millään mulla nyt, kun sillä kemikaali hajuaisi. Sillä onhan siinä tietty vaara tietenkin, joo, mutta come on nyt. Teinä laillistasin kaiken mahdollisen, paitsi semmoisen, mikä on teidän käsityksen mukaan niin kun just semmoista sen hetken lääketieteellisen tutkimuksen käytön kannalta, niin pakko pitää laittomana. Kaikki muu pitäisi laillistaa. Sitten joku vuosi-pari kattoo, että mitä yhteiskunnalla on tapahtunut ja kaikki gladiaattorit, että nämä nyt on ihan itsestäänselvää, että ne pitää tehdä heti. Mut kun ne on jo tehty aikaa sitten, niin junaa. Ei se tarkoita mitään muuta kuin, että väkivalta viihtyy ja sen pitää laittaa pikkusen järkevämpi lainsäädäntö. No, en mä oikeastaan tiedä. Ainoa mitä mä oon löytänyt, niin olisi se, että sensuurilainsäädännön voisi oikeastaan, niin kuin, eli siis patentti tosta kopiosuojauksen aikaisemmin tehdystä viihteestä, eli siis kaikki mahdolliset Star Trek-patenteista lähtien, niin voisi alkaa väitellä laillista. Kun se teknologia on intuitiivista, että sä pysyis siinä kuitenkaan perässä. Niin. Ei normaali ihmisiä kiinnosta kuitenkaan, eikä ne pysy perässä, sit vaikka niitä kiinnostaisikin. Sehän se kuuluisa esimerkki niistä yhdestä pikkulapsista, joille yritettiin silloin oikeasti, jotka tuli niistä, you know, alueista, niin oikeasti opettaa kaikkea lukutaitoa myötä, niin ei ne välttämättä, you know. Ei ne välttämättä koskaan edes opi lukea. Näyttääkö teidän mielestä siltä, että mä uskon siihen, että se on oikeasti se luonto siinä ympäri naksumassa, että se luonto uskoo takas? Näyttääkö siltä, että mä oon jossain alaluokassa teidän mielestä? Vaikka mä oon orja, kun mä oon slaavi. I like being whipped. Salmonella poisoning, ei se ole sen vakavampaa. Nyt ollaan 2/10 siinä pahan pahoinvoinnin kanssa, eikä se 3/10.
välillä kävästää 3/10. Aloitettiin 3/10/4/10. Kuulostaako siltä, että olisi luonnon mielestä tarpeeton tieto? Vai naksuuks takas? Niin munkin mielestä. Sitten kutsutaan aurinkokunnaksi. Siinä on keskellä semmoinen valopallo, joka luo semmoisen sähkömagneettisen kentän, joka kautta se naksuu teidän läpi. Niin, mä kutsun sitä raaksi. Koska se on raadata. Raakadata. Raa. Raakadata sanoo näin, piste. Niin, Stargateille se oli Lord You. Every joke done to death. Luuletko, että joku pystyy hallitsemaan jotain tuommoista aurinkoa? Älä ne viitti. Niin. Pyydän kiltisti sillä lailla, että olisiko se olennon kokonaisuuden mielestä kannalta järkevää, että suunnilleen jotain tämän kaltaista alettaisiin tekemään. Ja sitten mä osaan, että okei, sitten mä lähden liikkuun sinne päin. Siinä on sulle kulttuuri kuule. Auringonpalvoja. Egypti, 500 vuotta ennen ajanlasku. Sillä missä me oikeesti olliinkaan? Mitä ne on ne tekoälyt? Häh? What? Niin, mulla on pöydällä meisi. Toi, ei, kun vittu, Lindsey Stirling. Joo. Nyt näyttää siltä, että on toi. Joo. Sateenkaari on hävinnyt. Tästä ei ole kukaan enää. Ei ole kukaan enää mitään muuta kuin noin randomin taustakeskustelut tehty. Ja mä sain kuvattua toi yhden chemtrailin. Siinä chemtrailissa kävi ilmeisesti sillä, että siitä lensi semmonen lentokone, joka piti sitä vanaa vähän aikaa päällä. Ja sit se laittoi sen pois päältä. Ja siinä aikana, kun se meni siitä päältä ja piti sitä vanaa päällä, ja sitten sen jälkeen, kun se laittoi sen pois päältä, niin siihen tuli semmoinen niin kuin pätkä sitä chemtrail-ilmaa. Ja sitten siihen, tuli, siihen pätkän päälle niin tuli se ilmavirtaus, mitä ne etsii ne henget, eli siis ne lääkärit tässä tapauksessa, koska olemme ajassa jälkeen 1200-luvun. Ja ne maalaa siihen päälle sillä chemtraililla niin semmoisen pienen täplän semmoista pilveä, jolla ne katsoo, että mitä siellä pilven alla tapahtuu. Ja sitten heti kun ne maalasi siihen pilven, niin se lähti se ilmavirta kuljettaa sitä ilmaa niin nopeasti, että se katkesi se chemtraili, mikä yleensä pysyy tuntikausia, niin jossain, tiedäks, varmaan muutamassa minuutissa sillä, että se muuttuu se koko taivas niin kuin koko ajan, vaikka se oli ihan selvä chemtraili, mitä ei pitäisi pystyä muuttamaan niin kuin juuri ollenkaan. Ja sitten siihen pilven keskikohan päälle, missä oli se murtuma, niin tuli ihan suora sateenkaari. Eli siis se, että mä löysin suoraan taas yhden tommosen Leviathanin parannuskeinan, se Leviathanin tuli siihen viereen sillä lailla. Ja sit sen jälkeen luonto vähän aikaa visarsi ja sit kaikki meni eteenpäin. No noit level up momentte. Peliteollisuus. This message brought to you by peliteollisuus. Automaattinen valon tarkennus lukittu. Aha. Meidän puhelin on nyt siis, miten tämän hyvin kääntäisi. Valaistunut. Joo, ai mitä? Onko meillä säteilyä Suomessa vai? Joo. Joo. Tää on nyt varmistettu se oikea säteilyn määrä Suomessa. Tältä tää suunnilleen munkin mielestä tuntuu. Tuntuu koko ajan, mutta ei pysty katsomaan, kun näkee, että ei pysty katsomaan.
näissä on semmoinen violetin semmoinen ihanan semmoinen orgaaninen pinta ja ei millään lailla ole kirkas tausta mun mielestä, eikä millään lailla pistä silmiin. Tuntuu siltä kuin semmoiset oikein pehmeät, kivat aurinkolasit naamassa ilman, että on minkäänlaisia aurinkolaseja näkee läpi. Tää on tää Rose Gardeni. Kivahan se on kutsua ketään käymään, kun tää on tää Rose Garden. Ei ne voi sanoa näihin mitään, kun nää säteilee niin paljon, että kun ne vilkaiseekin, niin palaa naama. Kun tässä on oikeas laanes nyt käytössä. Niin. Kuule, aivan varmasti polttaa läpi. Niin, kulttuurit on kulttuuri. Ai sä sanot mulle, että mun pitäis polttaa nää. Oot sehän saletti, että sä haluut, että tääkin paikka näyttää tämmöset. No thank you. Niin kun tossa se kamera näyttää hyvältä, eikö se ookin? Marsin pinta. Sä oot siis ihan täysin varma, että niin mun pitäis polttaa nää kaikki pois täältä. Niin kuin Clintonikin teki. Sä oot ihan täysin saletti. Joo, ei kiitos. Tulkaa käymään vaan. Moi moi. Mun puolesta voi tulla käymään milloin haluaa. Niin kuin eihän mä siellä Maxin pinnalla ottaa, kamerahan on siellä. Koska se on nyt sotatilassa, se kamera omistaa mielestä. Kyllä mä tiedän, miten tää homma menee. Moi Maisie. Moi. Tuu vaan. Mä voin istua taas tähän takas. Fanit, jotka tajuaa yhtäkkiä, ettei hetkinen, ne on hyökännyt ihan syyttä jonkun sivuttoman kimpuun, niin saa niin kovat sydänoireet, että ne kuolee. Niin vaikka niin on henkioppaat vieressä, niin sanoo silti, että ei, vaikka mä oon aikuinen, niin mä nyt kävelen tonne päin piste. Ja sit ne joutuu kirjoittaa siihen jonkun semmoisen, että siellä on joku kaupunki tuhoutunut. Kyllä, sinne marssiin mun puolesta saat olla käymään. Mä oon ainakin itse rakentamassa sen entisen, tai siis entisen, ensimmäisen julkisen avaruusalukseni tässä jossain vaiheessa. Mulla alkaa nyt olemaan tuo tekoäly ja sit toi runkorakennelma aika valmis. Jossain vaiheessa pitää tehdä se crowdfunding. Se ei tule ole mikään ihan halpa juttu. Kyllä mä uskon, että mä saan tätä tehtyä, että mä siirrän tän EM sinne Marsin pinnalle asti julkisesti.
Siellä vielä yksi ihan pikkunen täplä jäljellä. Siellä vielä yksi pikkunen täplä jäljellä. Ja sitten tossa vielä tommonen. Muuten on nyt ihan kirkasta. Auringon edessä ei ole sillä oikeasti ihan pikkusen on vielä pilviä sillä lailla, että ei pysty katsoa sinne päinkään, jos ei ottaisi jotain suoraa kättä tuossa edessä. Et kameran linssi läpi pystyy katsoa just ja just. Sillä lailla, että joo, siellä se pitäisi jossain olla. Joo. Ja sitten muuta ei oikein ole. Odotetaan vähän aikaa vielä, että menee loputkin kentreilit ohi. Sitten pitäisi taas olla hyvä kesä tulossa. Minutes in the rose garden. Yeah, I think this is gonna be one of them long videos, huh? So, Sterling, how do you like making music with me? That good, huh? You're welcome. I have salmonella. Oh wow. Keep in mind this may be a really high dose of radiation. You know. You have the Malkavian network because you have the dudes next to you who can, you know, remote hack this iPhone. So, you know, keep that in mind. If you run away in the scroll mode. Hi, Williams. How you doing? How'd you like my new fire blend? Thank you. I like these guys. Oh, yeah. Oh, yeah. See, the thing to do when you meet one of those situations as a reporter is to walk away. Because what you're seeing is your own hallucination. They're not actually fighting, as you can see. Your attention as itself is killing them. I have no food in my hand that the bird is flying to, and it knows it. It is still flying and it is still jumping back and forth to the hand and just going high and back. Now I place a single drop of food in my hand. Is domesticated. That is the Williams bird. And I. Hi, little guy. Do you want to take a, you know, selfie with me? Come here. Come here. Let's take one next to the selfie stick, huh? Come on, be a bear. Take one next to the selfie stick. This joke brought to you by Final Fantasy VII. Come on now. Selfie on a stick. Hi, little guy. Don't eat the little fly. He's done nothing to you. You one of them? Nothing. Hi, little guy. There you go. Don't bite my thumb now.
So, the reason I don't fight against this bird, honestly, yeah, honestly, is that it's now my pet. No more food for you, little guy. You've had enough for me.